Etsi. Ja, no. Tuo tänne. Abort. Täällä ollaan. Tänne. Abort. Tule. Tänne. Tule. Porras. Tänne. Tuo lähemmäs. Abort. Lähemmäs. Kiitos. Men. Etsi. Merlin, hiljaa. Etsi. Oi, miten hyvä. Vitsi. Tule tänne, tule. Hyvä. Tule tänne lähemmäs. Aha, anna se tänne näin. Tippu. Abort. Kiitos. Hyvä. Voit mennä. Odota. Kuuntele. Etsi. Etsi oikeaan. Ai, miten hyvää. Tule. Tänne. Tuopa tänne. Tuo tänne. Tuo tänne lähemmäs. En yltä sinne. Abort. Kiitos. Mene. Odota. Kuuntele. Etsi. Ai, miten hyvää. Hienoa. Tuo tänne näin tuo. Tule. Tule tänne, tule. Tule, tule. Kiitos. Irti. Kiitos. Mene. Kuuntele. Etsi. Mölli, mölli. Ai, miten hienoa. Hyvää. Hieno. Onpa Mikko hyvä. Juokse tänne, otetaanko vielä kerta? Tuopa tänne näin. Tule. Abort, lähemmäs. Kiit, irti. Jep, kiitos. Mene. Odota, kuuntele. Etsi. Oi, se oli helppo. Hyvä. Tänne otetaan vielä.